Suosikki pelaaja. Patrick Kane. Minkä takia hän? Sillä on hyvät kädet ja sen pelityyli on hyvä. Minkä sellainen pelaaja sä itse oot? No, aika hentsä. Onko hyvät kädet? Joo, tai no en mä voisi niin sanoa, mutta ihan ok. Minkä sellainen tämä testileiri oli? Aika fyysisesti niin kuin rankkaa, ihan mukava. Mitäs testitulokset kertoo? No, että on vähän tekemistä jossakin osa-alueessa ja jossakin sit on ihan ok osa-alue. Tai niin kuin, niin. Mitkä ominaisuudet sulla on kunnossa? Luistelu, 500 metrin luistelu, se on ihan hyvä kunnossa. Mutta tietysti on tekemistä siinäkin, että se paranee. Mitä ominaisuuksia pitää erityisesti kehittää? Nopeutta ja sitten kestävyyttä, hapeuttokyky. Nyt jos ajatellaan noita testituloksia, niin mikä on sellainen yksittäinen asia, minkä sä erityisesti aiot seuraavaksi laittaa kuntoon? Varmaan liikkuvuuden. Se on aika tärkeää tässä jääkiekossa. Ja mitä se vaatii? Paljon venyttelyä ja niin kuin lihasten huoltoa ynnä muuta. Mitä se jäi käteen päättyneestä kaudesta? No, ensimmäisen kierroksen tippuminen Lukalle ei oikein muuta. Joukkueet vähän vaisukausi, omalta osalta ihan hyvä kausi.